Mä en kuulu joukkoon, mua vihataan, että musta ei tykätä, koska mä oon erilainen. Mutta sitten loppujen lopuksi kaikki me ollaan ihmisiä, me ollaan kaikki samanlaisia. Ehkä mulla oli se, että olen liian pitkään ja sitten niinku vähän karvanen, joten ihmiset luulevat, että mä olen aikuinen sitten niiden mielessä. Joten niinku, kun mä olin 16, sitten niinku vähän ahdistaa, että ihmiset alkavat niinku luulla, että mä olen aikuinen. Vähemmistöihin kuuluvilla lapsilla ja nuorilla kiusaamiskokemukset ovat muita yleisempiä. Esimerkiksi kouluterveyskyselyssä useampi kuin joka 4. ulkomaalaistaustaisista yläkouluikäisistä on tullut kiusatuksi ihonvärin, kielen tai ulkomaalaistaustan vuoksi. När man tänker på diskrimineringsupplevelser hos barn och unga så de varierar, men det är också så att barn och unga i alla åldrar upplever diskriminering. Vi gjorde för några år sedan en sån här studie om hur människor med afrikansk bakgrund upplever sitt liv och vilka diskrimineringsupplevelser de har. Och sådana bruna och svarta barn har kanske ända sedan dagisåldern upplevt att det ropas åt dem eller att de känner sig utanför. Om vi tänker på unga så kan det hända till exempel att i det skede när man ska börja gymnasiet eller yrkesutbildning, så om man har invandrarbakgrund så tänker studiehandledaren att det är nog bäst att man går till yrkesutbildning, eller man tänker sig att en muslimflicka, man kanske säger att nej, du kan inte bli flygkapten, du är en tjej som använder huvudduk, vi tänker nog att du ska bli närvårdare. Man säger det kanske inte så här öppet, men liksom den där attityden och hur man styrs är sån. Todella paljon on käynyt sitä, että on mennyt sanoa pienestä jutusta ja niin kuin aikuiset ei ota sitä tosissaan. Et helposti laitetaan, että se on vain noita poikien juttuja, tai sitten jos on sanallista tai henkistä, niin ne on noita tyttöjen juttuja. Jos kerran joutuu siihen, että menee sanomaan, uskaltaa kerrankin mennä sanomaan siitä asiasta, ja se aikuinen ei ota sitä tosissaan, niin se ei enää mene sanomaan tai välttämättä uskalla sanoa. Lasten ja nuorten yhdenvertaisuutta ja syrjimättömyyttä tulee parantaa niin varhaiskasvatuksessa kuin kaikilla kouluasteilla. Nimittäin tutkimukset osoittavat, että lasten syrjintä- ja rasismikokemukset alkavat jo varhaislapsuudessa ja päiväkotiarjessa. Erityisen tärkeää on kiinnittää huomiota siihen, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun lapsi on kertonut kiusaamisesta aikuiselle. Kouluterveyskyselyn perusteella noin 15% sekä ulkomaalaistaustaisista että suomalaistaustaisista kokee, että kertomisen jälkeen kiusaaminen on jatkunut kuin ennenkin tai jopa pahentunut. Syrjintää voidaan vähentää vaikuttamalla asenteisiin ja viestimällä, että syrjintä ja kiusaaminen on kiellettyä ja että niihin puututaan. Aktiivinen syrjinnän ja rasismin vastainen työ, eli antirasismi, on kuitenkin eri asia kuin sanoa, että meillä on nollatoleranssi rasismille. Antirasismi nimittäin pyrkii aina aktiiviseen toimintaan rasismia vastaan ja sen ehkäisemiseksi. Hyvä neuvo on, että muutu näkyväksi. Jos näet tai kuulet vaikka koulun pihalla jotain rasistista, niin voit puuttua. Sanoa ääneen, että hei, toi ei ollut hauska vitsi. Älä jää yksin. Kerro turvalliselle aikuiselle ja pyydä anteeksi, kun itse olet tehnyt väärin. Likabehandling betyder inte att alla behandlas precis lika alltid, utan jämlikhet betyder det att om man har någonting som gör att man inte kan vara delaktig, så ska man kunna få stöd. Och därför så är det i diskrimineringslagen skilt konstaterat att man har möjlighet till sån här positiv särbehandling. Det är att man till exempel gör särskilda åtgärder för att någon som kanske inte kan finska eller svenska så bra ännu, eller som har en funktionsnedsättning, så ska kunna få stöd så att man faktiskt kan vara med i sin skolas eller sitt daghemsliv. För att främja jämställdhet och likabehandling bland barn och unga, det må sen vara i daghem eller skola eller fritid, så det är viktigt att möta alla barn och unga som individer, och att de får uppleva att de respekteras och att de är värdefulla oberoende av sin bakgrund, och kanske det att de hör till någon minoritet, kanske har en annan hudfärg, kanske har någon funktionsnedsättning. Och sen konkret förstås det att då när
man vet att man har någon särskild minoritet som kanske behöver särskilt stöd, så att man planerar det på ett bra sätt och ser till att det finns tillräckligt med resurser också för att ge det stödet som man har kommit överens om. Monikulttuurisessa koulussa myös huoltajien kuuleminen on tosi tärkeää. Ja se, että me kuunnellaan huoltajilta, että mitä toiveita ja odotuksia heillä on sitä koulua kohtaan. Ja on sanomattakin selvää, että aina huoltajat tarvitsee ne tulkit, jotka täytyy tilata tapaamisiin. No lähtökohtaisesti rehtorin täytyy huomioida asiat vaikka työjärjestyksiä laadittaessa. Jos oppilailla on vaikka oman äidinkielen opetuksen tunteja, ne täytyy huomioida, että lapset mahdollisimman hyvin pääsisi sinne. Myöskin uskonnonopetuksen järjestelyt täytyy huomioida niin, että jokaisella on aidosti mahdollisuus osallistua sinne oman uskonnon tunnille. Ja esimerkiksi ruokalassa täytyy olla tarjolla sitten tarkoituksenmukaisia vaihtoehtoja oppilaille.